Tässä on koko ilta puhuttu kehitysmaiden köyhyydestä ja epäkohdista. Entäs meidän omat ongelmat? Maa on täynnä kärsiviä ihmisiä, joten nyt on aika päästää myös heidän äänensä kuuluviin. Lipponen on toimistotyöläinen, samanlainen kuin kuka tahansa meistä. Hän tekee 8 tunnin päivää, etunaan vain lakisääteiset tauot. Samanikäisiä työtovereita löytyy vähän ja olosuhteet päätetyöskentelylle ovat epäinhimilliset. No ilmastointi puskee joskus todella lujaa, että se tuntuu niin kuin se olisi ihan suoraan tästä ylhäältä. Veto tuntuu sitten täällä niskassa ja jäykistää. No täällä on taas ilmastointi täysillä. Tuletko korjaan? Isossa rakennuksessa avun saaminen voi kestää useita minuutteja. Joskus myös luonto asettaa Lipposen työnteolle ylitsepääsemättömiä vaikeuksia. Oikeastaan pahinta on se, että jos aurinko paistaa suoraan monitoriin, niin sitten ei sitä tahon nähdä mitään, niin yleensä mä joudun silloin lopettamaan työt siltä päivältä ja sitten jatkaa seuraavana päivänä, jos on pilvisempää. Että voi olla montakin päivää aurinkoista ihan perän jälkeen, että ei siinä silloin paljon työskennellä. Lipponen haluaisi syödä lounaansa ravintoloissa. Ruokatunti harvoin vain riittää pitkiin lounaisiin, joten Lipponen joutuu turvautumaan lähikaupan valmisruokiin. Valinnanvara näissä on huomattavasti supermarketteja pienempi. No onneksi nuo tuotteet kuitenkin vaihtuu päivittäin, mutta jos vaikka ei tykkää kanasta, niin sitten on kyllä tosi vaikea löytää tuoreena mitään. Joskus Lipponen on joutunut turvautumaan jopa luottokorttiin, kun viikonloppumenot ovat yllättäneet kalleudellaan. Sinkkutaloudessa tulee menoeriä jo ihan deittailujen takia, että perinteinen mies, että minun mielestä miehen pitää maksaa myös naisen osuus. Joko mainitsi, että olen sinkku tällä hetkellä. Päätin tavata Lipposen kasvotusten ja yritin löytää keinoja, jotka voisivat helpottaa miehen arkea. Janne, terve. Hei. Heti alkuun selvisi, että taukohuone on kokonaan toisessa kerroksessa. Hissillä pitää mennä. Tässä joutuu useasti odottaa hissiä aika kauankin. Se on sitten kaikki pois siitä vapaa-ajasta. No nyt tuli harvinaisen nopeasti, oli hyvä. Kiitos. Tässä on Lipposen taukohuone. Hyvin on pelkistetty, ei ole taidetta seinillä ja pöydilläkin jo valmiiksi luetut lehdet. Vaikka taukojen pitäisi olla hengähdysaikaa työn välillä, ei se sitä Lipposelle ole. Voi vitu. Et voi kyllä sanoa melkein, että se on enemmän sääntö kuin poikkeus, että kahvi on loppu just silloin, kun sitä itse tarvittisi. Koko tässä hommassa kaikista ärsyttävintä on se, että sit kukaan ei laita uutta kahvia tippumaan. Se menee heti hermo meikäläiselle. Samaan ongelmaan törmääminen päivittäin on kuluttavaa, eikä Lipposen elämään ole tulossa muutosta. Lipponen tarvitsee apua, sillä kahvitauko voi olla lopullinen niitti Lipposen työssä jaksamiseen. Nöyryyttäviä epäkohtia löytyy siis myös suomalaisten elämästä. Jos sinulla tai ystävilläsi on mahdollisuus auttaa, niin nyt on sen aika. Edes murukahvipaketti miehelle, joka jää tauolla aina ilman kahvia. Soita heti. No, se paussi oli siinä sitten.